Siirretään tuolla alhaalla. Toivottavasti ihmiset perehtyy. No niin, ja tää ei oo päällä. No niin, nyt toimii. Oikein mukavaa keskiviikkopäivää kaikille ja tervetuloa tänne Rovaniemen kirkkoon kesäpäivän musiikkihetkeen. Tänään meillä on Sanna Peltolan kanssa kattaus tuolta Urkuparvelta. Luvassa on musiikkia uruilla ja huilulla ja virsiä ja muutama urkukappale on tulossa. Tässä tilaisuudessa kerätään myös kolehti yhteisvastuulle. Tuolla eteisessä on semmoinen astia, minne voi sitten oman lahjoituksensa halutessaan jättää. Pitemmittä puheitta oikein mukavaa konserttia kaikille.
Kiitos. Kiitoksia mukanaolosta ja tämmöinen pieni tarkennus, haluatte tämä urkukappaleet, siinä oli uruissa Joonatan, nuori lupauksemme. Kiitos Joonatan.